Hei, mun nimi on Ossi Valpio ja mä toivotan teidät tervetulleeksi Teabagpackersin mukaan teen ihmeelliseen maailmaan. Nyt matkaan, jossa pääset Teabagpackersien mukana reissaamaan Suomesta Sri Lankaan, tutustuen teen ytimessä oleviin ilmiöihin, ihmisiin ja mestoihin. Pääset tilanteisiin, jotka opettavat meille tämän terveellisen ja historiallisesti merkittävän kasvin salata. Hello ja tervetuloa jälleen Teabagpackersien matkaan. Tällä kertaa olemme tulleet eteläiseen Suomeen Vantaalle Nordqvistin tehtaalle ja tuolla meitä odottelee toimitusjohtaja Riku Nordqvist. Kuulemma ovikoodi on koputus, katsotaan toimiiko. No niin, upea tilanne. Ollaan päästy tänne Nordqvistin tiloihin Vantaalle Keisarin Morsiammen teehuoneeseen. Meillä on täällä Riku ja tuoreet Suomi 100-henkiset mustat teet kupissa. Miltä tuntuu tänä päivänä? Oikein hyvältä. Kiitos. Kertoisitko hieman katselijoille, että mistä Nordqvistissa on kyse? Ihmiset tietää kyllä, että olette pitkään toiminut yritys, ilmeisesti Suomen vanhin. Pitääkö paikkansa? Me olemme Suomen teealan pioneeri ja ollaan pitkään tehty teetä ja keskitytty teen maahantuontiin, maustamiseen ja kuluttajille hyvien tuotteiden tarjoamiseen. Perheyritys perustettu 79 Sirpa Nordqvistin toimesta, joka on äitini siis. Perheyritys tarkoittaa sitä, että tässä on koko suku tietyllä lailla ollut taustalla, Nordqvistin perhe ja kaikki meistä, sisareni ja isäni ja äitini, kaikki itseni mukaan lukien, ollaan tehty tätä työtä kukin aikamme ja nyt on vastuu langennut minulle ja nyt saan viedä tätä hienoa yritystä ja brändiä eteenpäin. Teidän tuotteita on aika paljon kauppojen hyllyillä ja teillä on pitkä historia. Mitenkä tähän on päädytty tähän päivään ja tähän tilanteeseen? No, olemme olleet onnekkaita siinä suhteessa, että ollaan pystytty tekemään sellaisia teemakuja, teetuotteita, joista suomalaiset tykkää. Lähtökohta oli se, että Suomessa oli vielä aikanaan silloin 70-luvun lopullakin niin aika vähän erilaisia teelaatuja. Siihen vanhempani näkivät, että tilanteeseen olisi saatava muutos ja kysyntää uusille teemauille olisi. Ja se johti mielenkiintoon, joka sitten siitä seurasi se, että he lähtisivät tutkimaan asiaa ja löysivät erilaisia kontakteja ensin Euroopasta, mistä tuotiin maahan pieniä eriä, kokeiltiin erilaisilla teelaaduilla ja sitten huomattiin, että hei, nämä maustetutkin teelaadut maustamattomien lisäksi niin on aika kova juttu Suomessa. Ja ruvettiin kokeilemaan sitä, että maustetaan teetä hedelmillä ja kukilla ja sitten nämä tuotteet erityisesti löysi suomalaisten sydämiin. Tuosta seinältä löytyvä Keisarin Morsian taitaa olla se teidän tunnetuin, mutta kuka on Keisarin Morsian? Keisarin Morsian on Kiinan keisarin Morsian, joka on saanut nauttia hienointa teetä, minkä hänen sulhasensa hänelle on tarjonnut. Siitä tämä tarina on alun perin lähtenyt. Eli aika aateloitu tee. Siihen törmää välillä ihan teealan toimijoiden sekä kuluttajien puolelta, että pussitee ei olisi ihan ehkä niin laadukasta verrattuna lehtiteehen. Mitä vastaisit tähän, kun teillä kuitenkin hyvin paljon pussiteitä löytyy tuolta hyllyiltä? Pussiteitä on hyvin paljon erilaisia ja lähtökohta pussiteille on se, että se on helposti nautittava teen muoto. Ja pussitee on kuitenkin samaa teelehteä kuin isolehtinen lehtitee. Se leikataan, poimitaan samasta teepensaasta
siitä valmistetaan mustaa tai vihreätä tai valkoista teetä ihan samalla lailla kuin isolehtisestäkin teestä. Se leikkauspinta-ala on pienempi. Se leikataan siis pienemmäksi se teelehti, jotta siinä pussissa valmistuu nopeammin kuluttajalle sama makunautinto kuin tästä hitaasti nautittavasta lehtiteestä. Mikä on sun näkemys, miten on päädytty siihen, että jotkin kuluttajista ajattelee niin, että pussitee ei nyt ole ihan niin laadukasta? Juuri se, että pussiteetä on tehty hyvin erilaisia ja valtaosa siitä perinteisemmästä pussiteestä on ehkä ollut sitten huonomman sadon teetä, huonosti valmistettua sen takia, että on aliarvioitu kuluttajia. Se on synnyttänyt negatiivisen kokonaismielikuvan koko tätä tuotetta kohtaan, mutta täytyy muistaa, että se lehti ja se, mistä se on poimittu ja se sisältö ratkaisee, ei vain se, miten se on pakattu. Aivan. Mun tarkempi nenä sanoo, että tässä Suomen juhlateessä, joka on pohjaltaan musta tee, sisältää 4% mustikkaa. Mitenkä tähän on päädytty, Riku? Se on moninainen prosessi. Meidän on ehkä syytä lähteä sitä katsomaan. Kyllä, nyt lähdetään Rikun kanssa Nordqvistin labraan. Tervetuloa. No niin, olemme labrassa. Se tarkoittaa sitä, että täällä tapahtuu taikoja, magiikkaa, alkemiaa. Riku, voitko kertoa, minkälainen prosessi teidän taikuuden teko on? Se lähtee siitä, että olemme valinneet erilaisia teelaatuja, roibosta, yrttituotteita. Me maistamme laadun, valitsemme ja pidämme huolta, että ne on hyvälaatuisia, niin kuin aikaisemmin kerroinkin. Sitten seuraava vaihe on se, että me lisätään siihen jotain itsestämme. Haluamme tehdä esimerkiksi jonkun makuisen teen. Nyt voisin käyttää esimerkkinä vaikka roibosta tässä näin. Jos haluamme, että nyt olisi chilin aika laittaa tähän roibokseen, niin silloin tutkimme erilaisia chilituotteita. Tässä on chili uute. Sitten me lisätään sitä ensin prosentti tuohon teemassaan. Maistetaan, miltä se maistuu. No sehän on aika vahvaa. Sitten se prosentti riittää. Mutta jos ei siellä oikein tule esille, niin silloin me lisätään sitä 2%, 3%. Tehdään erilaisia testejä. Voi olla, että tämä chili ei ollut hyvä. Vaihdamme toisen chilin, 3. chilin, testaamme. Tämä on sitä työtä. Sitten me voidaan lisätä sinne ruusunterälehtiä, kuivattuja mustikoita, erilaisia appelsiininpaloja, ananaksenpaloja, mustikkaa, ihan mitä vaan periaatteessa mitä maailmasta löytyy, ja tehdä sillä maustetaan tee. Sillä tehdään se makuelämys myöskin siihen tuotteeseen. Eli meillä on paljon puhtaita teelaatuja. Meillä on paljon sellaisia tuotteita, mitkä on sopivia nautittavaksi sellaisenaan. Mutta me halutaan myöskin tehdä niin sanottuja twistejä niihin. Me halutaan kehittää niitä eteenpäin. Meillä on maistajatiimi, missä olen itse mukana ja yhdessä maistetaan. Toki käytämme myös kuluttajia välillä. Tehdään sokkomaistamista, kehitetään tuotteita, mutta pääosin päivittäisessä maistamisessa niin meillä on 4 hengen tiimi, jotka on koulutettu teen maistamiseen ja jonka kanssa tätä tuotekehitystä sitten tehdään. Eli myöskin tuotteen laadunvalvonta tapahtuu täällä, mutta myöskin tuotekehitys. Mitkä kriteerit pitää täyttyä, että tuote on valmis myytäväksi ja nautittavaksi? Hyvä tee on semmoinen, mikä on tasapainoinen, eli siinä on väri ja se maku on kohdallaan. Esimerkiksi chili, jos käytetään chili esimerkkinä, niin se ei saa olla liian voimakas. Se ei saa tulla siitä teen mausta liikaa yli, mutta se täytyy olla selvästi esillä siinä, jos puhutaan chilin makuisesta teestä. Meillä usein Nordqvistilla niin me tehdään kokonaisuuksia, eli puhutaan enemmänkin niin kuin makuyhdistelmistä, milloin voi olla vaikka vaniljaa ja mustikkaa. Ja siinä täytyy olla todella tarkkana, että mustikka ja vanilja on sopusoinnussa keskenään.
esimerkiksi mustan teen kanssa. Ja tästä kokonaisuudesta syntyy sitten Nordqvist-tee. Tee on maustettu jo ennen kuin se tulee tälle alueelle. Tämä on eristetty alue muusta tuotantolaitoksesta. Ja sen takia, että tämä on aika pölyistä tämä pussiteekoneen tuotanto. Ja tämä kone on todella hieno siinä mielessä, että tämä valmistaa näistä raaka-aineista kaikista sekä teestä, pusseista, tagista, envelopeista, boksista, niin se valmistaa näistä kaikista raaka-aineista. Yksi kone tekee valmiin tuotteen. Se tekee päiväykset, kaikki nämä. Ja jotta tähän päästään, niin meidän täytyy tietysti maustaa se tee, maistaa se etukäteen ja tehdä kaikki testit sille. Lopputuotteena niin tulee valmiita teepakkauksia ulos. No niin, nyt on käyty tätä tuotantovaihetta aika lailla ketjun loppuun asti. Mitenkä tuote päättyy täältä sinne hyllyyn ja toivottavasti hyvän asiakkaan suuhun? Se päätyy sillä lailla, että me käydään esittelemässä meidän tuotteet meidän hyville asiakkaille ja sen jälkeen, jos he kokee, että tämä tee voi olla hyvä heidän asiakkaille, niin sitten he lähtevät sitä meiltä tilaamaan ja meillä keräily kerää tuotteet päivittäin ja lähettää meidän asiakkaille. Tämäkin hylly on keräilyhylly, mistä tuotteita sitten myyntierittäin kerätään lavalle ja lavalta sitten lähetetään asiakkaille. Ja kaikki työ meillä huolehditaan siitä, että alusta loppuun homma on niin kuin kunnossa, eli pakkaukset on kunnossa ja ulkopakkaukset on kunnossa ja tee on kunnossa. Ja se on kokonaisvaltainen prosessi. Jostainhan sen teen on tultava. Voitko kertoa, mistä teidän teet on kotoisin? Me teemme Intiasta, Sri Lankasta, Kiinasta, Keniasta ja Taiwanista muun muassa. Mitenkä sä tai te valitsette nämä tilat, mistä tätä teetä tuodaan Nordqvistille? No, meillä on onneksi pitkät suhteet niihin tiloihin, eli alun perin on lähtenyt siitä, että ollaan kontaktoitu, kierretty maailman messuja, tutustuttu erilaisiin toimijoihin, käyty heidän tiloillaan ja kun on hyvät suhteet luotu heihin, niin niistä pidetään kiinni kynsin ja hampain. Eli toki me otamme uusia toimijoita, mutta pidetään näistä vanhoistakin kiinni ja heidän toimintansa kehitetään ja laajennetaan, eli siitä se lähtee. Mitenkä tee purjehtii tänne Vantaalle? Välillä lentokoneellakin, mutta pääosin laivalla, eli ihan konttikuljetuksella ja semmoinen 1,5 kuukautta keskimäärin menee kontilla tulla tuolta Aasiasta tänne näin. Missä se raja kulkee, että milloin voidaan puhua, että tee ei ole enää niin hyvää laatusta säilyvyyden kannalta? Niin, tuoreus on tärkeää ja valo ja ilma vaikuttaa siihen tuoreuteen, mutta meidän olosuhteissa tuolla tuotannossa niin ne on kuitenkin huolehdittu, että ne on sellaisissa säkeissä, että ne siellä säilyy hyvin. Mä sanoisin, että teehän säilyy pitkään ja jotkut teelehdet on tarkoitettukin säilytettäväksi, kuten puertetee, mutta esimerkiksi vihreä tee, niin mitä nopeammin se nautitaan, niin sitä parempi. Eli kyllä mä sanoisin, että semmoinen vihreä tee niin 0,5 vuoden sisällä pitäisi nauttia siitä, kun se on niin kuin valmistettu. Ja jos se on hyvä, niin sen tekee mieli nopeasti nauttiakin. Kyllä. Entäs sitten tällainen kylmä tuote, kun tässä käsissä, niin on tämmöinen Keisarin Morsian Cold Brew Iced Tea. Miten kauan tämmöinen säilyy? Tämä on kuitenkin valon kanssa tekemisissä. Se on valon kanssa tekemisissä, 6 kuukautta se säilyy. 6 kuukautta. Eli sen jälkeen sitten saattaa olla, että väri tai maku kärsii siitä. Eli kyllä se kannattaa nopeasti tämmöinen tuore tuote Cold Brew juoda. Mulla ei ole kiire siis vielä. Ei ole vielä kiire. Kiitos Riku. Tämä on ollut aika todella avartava kokemus. Me on nähty pienempiä paikkoja ja tahoja, mutta nyt me on nähty ihan tämmöinen isompi tuotantoprosessi, että mitenkä se tee päätyy sinne. Me ei voida muuta kuin suositella lämpimästi teen nauttimista myös Nordqvistin
nimen alla. Tämä on upeaa toimintaa. Kiitos paljon. Kiitos T-Backpackers, teette hyvää työtä ja tee tietoa koko kansalle enemmän. Nauttikaa hyvästä teestä. We will.